Täällä on nyt tosiaan Pohjoismaiden mestaruuskisat. On tässä ollut vähän huonoa tuuria. Tulee nyt sitten juostua täällä sisällä enemmän kuin talvella. Piti lähteä reissuun ja ottaa lenkarit messiin, mutta joo, toisesta jalasta puuttuu kenkä. Rankka viikko, kun paljon siitä pölyy ilmassa. Mielenkiintona kisakausi ja ulkorata. Allergiaoireet koittaa mun treenit kumota. Tää pieni koivuflunssa on aika tuhota. Vedän kaksin käsin antihistamiinin kuin ei, meidän parvekkeen ovi pidetään kiinni kuin ei, haluan juosta kovempaa, mut koivukartta on tulessa kuin ei, en anna se lannistaa, kun tiedän, et on kunnossa. Kesän kisakausi alkaa olemaan ihan ovella ja ei oo kyllä mennyt ihan mutkitta tää kisakauteen valmistautuminen, että Amerikasta kun palattiin, niin siinä treenit jatkui ihan ongelmitta. Sitten siinä kun kevät eteni, niin tuli vähän semmonen fiilis, että ei oikein niin kuin meinaa juoksu maistuu, että kovissa treeneissä vähän raskas jalka, kevyillä lenkeilläkin vähän semmonen haluton askel ja tuntui, ettei niinku oikein meinaa kroppa palautuu. Sitä alettiin sitten miettimään, että mistä tää oikein voi johtua. Ja sit mä siinä samalla huomasin myös sen, että treenin jälkeen useamman kerran tuli semmosia niinku aika klassisia allergiaoireita. Nenä menee tukkoon, ihoa vähän ärsyttää ja muutenkin silmiä kutittaa ja tälleen. Niin alettiin miettimään, että voisiko se johtua sitten siitä siitepölystä. Ja siihen ratkaisuksi sitten lähdettiin kokeilemaan semmoista, että mä teen kaikki mun treenit sitten sisätiloissa poissa siitä siitepölystä. Eli mä menin juoksemaan hiipposhalliin tai juoksumatolle. Ja se kyllä siis auttoi. Palasi semmonen normaali tunne siihen mun juoksemiseen. Mutta nyt sitten tässä on semmonen tilanne, että tässä on viikko aikaa kauden ensimmäiseen kisaan. Mä juoksen Saksassa 1500 metriä ja tänään on tarkoitus tehdä viimeinen kova treeni ennen sitä kisaa. Ja suunnitelmana oli nyt sitten tosiaan mennä hiipposhalliin tekemään se, mutta eipä tullut tarkistettua sitä, että kuinka se hiipposhalli on käytettävissä, koska tänä viikonloppuna siellä on koko viikonloppun kestävä nuorten koristurnaus. Eli ei ole mitään mahdollisuutta päästä sinne hiipposhalliin. Koska mä en sitä ulkona nyt haluaisi lähteä testaamaan sitä treeniä, että pystyykö sen siellä tekemään, niin lähdin nyt sitten ajamaan Pajulahteen parin tunnin päähän sitten, että pääsis siellä Pajulahtihallissa sisätiloissa sitten tekemään sen treenin. Et on tässä ollut nyt vähän huonoa tuuria, että muutenkin joutuu kikkailemaan ton siitepölyn kanssa ja sit vielä just tähän osuu toi tapahtuma, ettei pääse hiipposhalliin. Mutta kunto on kuitenkin nyt treenien perusteella hyvällä mallilla, niin sehän tässä on tärkeintä. Tervetuloa vlogiin! Kirvelevä kakkosia tuli Euroviisuissa, mutta ehkä mä pääsen tästä vielä yli, että eilen kuitenkin treeni meni oikein hyvin, että vedin siinä siis semmosia semikovia 200 metrisiä lyhkäisellä palautuksella ja sitten siihen päälle tuli sitten vielä 1-200 niin kuin iso kovaa ja sen mä menin tekemään sitten ulos, koska tulee kun Pajulahtihallissa vetää täysillä 200 metristä, niin se kurvi on kuitenkin niin jyrkkä sitten, että oltiin vähän säästää jalkoja. Eilen oli semmonen allergion suosikkisää, eli vesisadetta ja kävin sitten juoksemassa ulkonakin sitten vähän, mutta tänään nyt sitten takaisin tänne sisätiloihin. On tää silleen erikoinen tilanne kyllä, kun muuten tuolla on niin mukavat kelit ois juosta, mutta
Sen sijaan tulee nyt sitten juostua täällä sisällä oikeastaan enemmän kuin talvella. No niin, se olisi huomenna aika lähtenyt sitten kauden ensimmäiselle kisareissulla. Kamppeet on pakattu semmoiseen vartin valmiuteen, koska lähtö on aika aikainen huomenna aamulla, että siinä Topi tulee hakemaan mua tuosta taksilla ja päästään lentämään tästä Jyväskylästä ja kohti sitten Saksaa. Olihan se vähän Ei jumala, tää oli... aikainen lähtö, mutta Piti lähteä reissuun ja ottaa lenkarit messiin, mutta joo, toisesta jalasta puuttuu kenkä. Ei viitti verkkaa tehdä pelkästään piikkareilla, mutta Ois oli vähän aikainen ja... No, katsotaan. Kyllä me saadaan huomiseksi uudet järjestettyä, mutta miten tälle päivälle? Vedät se toiseen jalkaan, niin siinähän on sulle hyvät. Niin. No näin, se on mentävä nyt alkuun. Lähdetään käymään paikallisen Interissä ja katsotaan mitä homma ratkeisi tänään. Itehän tosiaan lainaisi omiani, mutta siinä on pikkuinen ero tuossa niinku Topin jalkaan, jos laittaa tää oman kengän siihen viereen, että se ei kyllä mahu. Hello? Hello? Hi? Hello? Hey, I have a question for you. Do you sell Puma running shoes? No. Maybe online? Okay, online. I think so. Okay, thank you. I was talking about running shoes, so do you have any idea what exactly those? You can go to Rennberg. What? Rennberg. Where is that? This is the fortress? one? Oh no! Thank you very much. Puma shoes, yeah. Size 46. You need another one? Yeah. Where do you stole this one? On se tuttu kenkä. Yeah, we'll take it. No niin. 40 minuutin päästä on Puma Outlet ja siellä on ollut kengät myös odottamassa. Sitten me saatiin hotellin aulasta selville, että tässä niin 500 metrin päästä löytyy hyvä juoksuliike. Siellä saattaisi olla ehkä Pumaa. Ja vamonos, meillä on kengät! Sieltä löytyi ja kauppialle tuli nopein myyntitilanne, mitä hän on tehnyt. Että mentiin. Tääkin oli ensimmäistä kertaa, kun itsekin ollut kenkäostoksella mukana. Ja oikeastaan se oli vaan, kriteerit oli se, että Puman juoksukenkä koko 46. Ihan sama mikä malli. Sattui vielä samaa väriä, mitä toinen kenkä on tuolla hotellihuoneessa. Näin ne vaan ratkee, vaikka tulisikin vähän tukalampaakin tilannetta. No, ihan muodovuus piti käyttää tää jalassa, että onhan se oikein kokoinen, mutta jumalauta, kun on 50 paria kotona, niin kyllä ne on tuntunut ihan tutulle no nelikotarit. Alkanut tosiaan samassa paikkaa kuin viimekin vuonna täällä Karlsruhessa. Hotellikin on sama, missä majoitetaan, vaikka tänä vuonna nyt ei päästykään tonne Pelletaloon, missä oltiin viime vuonna. Tuolla se näkyy. Tonni Vitosella on tosiaan kyllä Suomesta kova porukka tänne. Täällä on minä ja Topi ja sitten myös Heikkisen Santtu tuli tänne kanssa. Että Suomen se kärkikolmikko kaikki täällä juoksee nyt, niin pistetään kausi käyntiin. Ainahan se kauden eka kisa pikkusen jännittää enemmän, mutta ekstra jännitys tulee siitä, kun tosiaan tässä keväällä nyt
ei voi sanoa, että ihan ongelmatta on mennyt, niin silleen, ne treenit, mitä on saanut tehtyä, niin kertoo siitä kyllä, että kunto pitäisi olla hyvä, mutta samaan aikaan sitten kun on ollut vähän semmoista, niin kuin, miten nyt kroppa oikein pelaa ja pelaako se normaalisti, niin ei ole semmoista ihan ehkä samanlaista varmuutta siihen. Mutta fiilis on kyllä hyvä tähän kisaan lähtiessä, vaikka jännittää, niin vahvana on semmoinen fiilis, että ei jättäkö on kiva päästä jokseen kilpaan. Voin kyllä sanoa, että kyllä muuten maistuu 3:39:48, varsinkin kun siinä oli alla se semmonen pieni epävarmuus siitä niin kuin omasta vireestä, niin nyt toi niin kuin kyllä vahvistaa sen, että kyllä tässä hyvässä kunnossa ollaan ja toi on tosiaan siis paras aika, millä mä oon niin kuin kauden avannut koskaan. Toi kisa Jänis oli mulle ennestään tuttu kaveri ja se tuli mulle juttelemaan siinä ennen kisaa silleen, että kisan järjestäjä on tilannut häneltä 1:55 ensimmäinen 800 metriä ja hänen korvansa kuulostaa aika napakalta vauhilta ja mäkin olin silleen, että joo, että se on kyllä hurjaa kyytiä, että omasta mielestä niin kuin aika paljon järkevämmän kuuluna olisi 1:57 siihen ensimmäisen 800 metriä ja sekin oli se, että joo, 1:57 kuulostaa hyvältä, että hänpä käy vielä juttelemassa noiden muiden kanssa ja sitten se tulee hetken ajan päästä sillä takaisin vähän päätään pyörittelee silleen, että sieltä löytyy pari kaveria, jolla on aika kova menohalu, että niille ei mennä se 1:55kään riittää, että mieluummin 1:54 siihen ekaan 800 metriä. Ja mä kyllä vaan silleen, että ei sen sitten auta muuta kuin vaan hypätään tuohon kylmään kyytiin mukaan sitten, että mä sitten ajauduin ehkä vähän siihen paikkaan, että kun se kärki lähti niinku vetämään sitä niiden kovaa vauhtia, niin mä sitten jäin siihen vetämään sitä pääryhmää. Mutta yllättävän hyvän flown kyllä löysin siihen juoksuun, vaikka se niin kuin mä tiedän, että se ei mulle ole mikään ihan optimaalisin paikka. Sitten siinä 600 metriä ennen maaliin, siinä tuli muutama juoksuja siitä mun ohi. Siinä mä sain sitten niistä sopivan selän sinne sitten, missä sai seurattua sitten, että sai niin kuin tosi jotenkin vahvasti tuotua juoksun maaliin asti, että silleen kyllä varsinkin tolleen kauden ekana kisan, niin tuntui, että toi oli niin kuin tosi semmoinen hyvin onnistunut juoksu, että se niin kuin vie aina tekemistä eteenpäin, kun tulee tommonen tavallaan loppuun asti vahvasti tuleva juoksu. Saksassa pääsi jo ulkona juoksumisen makuun, mutta täällä Suomessa on vaan noin koivun siitepölykartat vielä sen verran punaisia, että päätin vaan tulla tänne sisälle kuitenkin juoksemaan, vaikka hirveän innolla, että tää ei odota, kun treeniohjelmassa luki tänäänkin tunnin PK, niin pihalla se olisi kiva kiertää vaikka Tuomiojärvi. Mutta kyllä tässäkin menee. Huomiselle mä oonkin suunnitellut, että tekis treenin pihalla. Mä teen siis huomenna avaustreenin PM-kisoja varten. Ja se siis niinku olisi joka tapauksessa parempi tehdä ulkoradalla se treeni. Mutta sitten sen lisäksi hipposhallissa kaarteiden kanssa on edelleen pieniä ongelmia. Että sitten kaarteiden nostaminen ei tapahdu ihan tosta noin vaan. Nyt mä ajoinkin Saarijärvelle. Tänään on kesän ensimmäiset keskiviikkokisat ja mua pyydettiin sinne urheilijaa vieraaksi. Niin kiva päästä nyt sitten vähän tsemppaamaan junnuja.
Tanskassa ja Kööpenhaminassa. Jonkin verran on tullut reisattua Euroopassa, mutta tää on mun eka kerta Tanskassa, että ihan kiva päästä käymään täälläkin. Täällä on nyt tosiaan Pohjoismaiden mestaruuskisat. Mulla on itellä täällä 800 metriä, se on vasta sunnuntaina, nyt kun on perjantai, niin mulla on täällä huomenna sitten välipäivä. Pistin tässä kasaan cha-cha-chaata, joka kuului tuossa video alussa. Ja tähän olisi tärkeää saada nyt tuohon kertosäkeeseen semmonen kunnon niinku raskas heavy-kitara. Se olisi tässä niinku isossa osassa. Ja se olisi kyllä niinku hyvä kyllä saada myös niinku oikean kitaran soittamana. Karaoke-bändin oma sähkökitara kuulosti tältä. Mulla ei ole kotona itselläni sähkökitaraa, mutta meidän bändin kitaristilla on. Ja mä tosiaan kuulun bändiin, vaikka ei olla oltu moneen vuoteen aktiivisia. Mutta mä pistin Arnelle viestiä, että pystyykö se äänittämään mulle pikku kitararaidan tähän. Ja katsotaan millainen sitä tulee. Jos olette kattonut Frisbee Golf-kontenttia YouTubesta, niin Arne on todennäköisesti sieltä teille tuttu Fribakansa-kanavalta. Semmonen fun fact, että viime vuonna kun Fribakansa teki sen Vuodessa Suomen huipulle-sarjan, niin mä olin sen sarjan editoija. Huomenna meillä on 800 metrin kisa 12.55, eli aika silleen aikaisin päivästä, varsinkin jos vertaa silleen mitä normaalisti noi kisat on. Että, no, se tarkoittaa vaan sitä, että heräilee riittävän aikaisin vaan huomenna aamulla ja on nyt tässä kanssa aika aikaisin menossa nukkumaan. Ja sinänsä ihan kiva vaihtelun vuoksi, että on tolleen aikaisemmin kisa, että se on sitten tehty se kisa ja päästään jo illasta sitten lentämään takaisin Suomeen ja näin, niin huomiseen. Voitto sieltä tuli ja ajalla 1.48.23. On kyllä silleen tyytyväinen tuohon voittoon, että se oli mulla laitettuna kyllä tavoitteeksi tuohon kisaan. Ja toi aikakin on silleen ihan kelvollinen noihin olosuhteisiin nähden, koska oli tosiaan aika tuulinen sää ja sitten toi juoksun luonnekin oli pikkusen silleen haasteellinen. Mä olin siinä ennen kisaa ajatellut silleen, että se olisi niinku paras tilanne, että mun ei tarvitsisi itse ottaa sitä jäniksen selkää, vaan siihen menisi niinku joku muu. Mut mä callroomissa vähän aistin semmoista, että miehillä oli sen näköistä ilmettä, että se on aika epätodennäköistä, että kukaan siihen lähtisi heti vauhdittajan perään. Et olin kyllä sitten varautunut siihen, että siinä tosiaan kun eka satanen oltiin juostu, niin vilkasin vähän sivulle silleen, että joo, ei siellä tosiaan kukaan ole ryntäämässä nyt siihen vauhdittajan perään, että otin itse sitten paikan. Ja sitten kun jänis hyppäsi ensimmäisen kierroksen jälkeen sivuun, niin sinne kolmannelle 200-selle tuli kyllä niinku kova vastatuuli siihen takasuoralle. Lähdin niinku ehkä vähän vaistomaisesti siinä niinku laittamaan kovempaa vaihetta silmään. Siinä takasuoralla tuli itse asiassa vähän semmonen Star Wars-tyyppinen tilanne, että samalla tapaa kun Luke kuulee sen Obi-Wanin äänen päässä. Samalla tapaa mä kuulin sitten mun valmentajan äänen päässä silleen, että jos takasuoralla on kova vastatuuli, niin älä puske siihen yhtään ylimääräistä. Mutta se oli kyllä oikea päätös siinä kohti sitten pitää semmonen omanlainen rentous siinä. Kausi pistetty käyntiin ja tässä tuli nyt 2 viikonloppua peräkkäin ulkomaan kisareissuja ja 3. viikonloppu ulkomaan keikka on tulossa vielä ennen kuin alkaa sitten kotimaan kisat. Mutta palataan siihen sitten ensi vlogissa. Tässä siitepölytilanne alkaa pikkuhiljaa kääntymään parempaan päin, mikä on oikein hyvä uutinen ja ei mitään. Paina tykkäys, tilaa kanava. Kiitos kun olet katsonut videon tänne asti ja kippari kuittaa. No, perkele kuvataan. Pelastus.